Moi. Mä oon Viola. Ja tää on mun ensimmäinen video, minkä mä kuvaan. Ja samalla myös viimeinen. Tää kaikki alkoi jotenkin siitä, kun mun veli kuoli. Silloin musta alkoi tuntua, että mä oon ihan yksin. Ja sit mun äiti joutui vankilaan. Ja mulla vaan paheni. Mun isoisä yrittää auttaa mua, vaikka silloin itselläänkin tosi vaikeeta. Mutta ei se oikeasti edes välitä musta paljon. Se olisi kaikilla vaan paljon helpompaa, jos mä olisin poissa. Mä oon kiusattu koulussakin aika pitkään. Joka päivä mua ahistaa vain enemmän ja enemmän. Ehkä mä jaksaisin sitä jotenkin, jos mun sydäntä ei olisi särkinyt se ihminen, jota mä rakastin. Mulla ei ole enää muuta vaihtoehtoa. Mä lähden nyt enkä mä tulossa takaisin. Kiitti, jos jaksoit katsoa loppuun. Hyvästi.